Prisma Parkki kuninkaat, osa 2. Jotta niin komeet, antakaa nimmarit! Koht mennään, eikä vaan meinata. Ollaan Jyväskylästä niinku kaikki Suomen kovimmat räppärit. Tässä sulle pari riimiä. Mutsis oli autotallissa, se teki mulle kilo hassista. Mut veli, näiks siellä oli se kuollut vasikka? Se dukas vittu pahalle, meikä lähti saman tien radalle. Radalla oli koksut nenässä ja viagrat vittu veressä. Pippo päät ryntäsetti paikalle, nappas mut ja vispasetti Maijalle. Mut ei se haittaa, heti kun pääsin pois putkasta, lähin Prisma Parkille friendin kanssa naimaan. Naiset on mulle niinku lääke, kosi putkasta, niin siitä tulee heti mielentila käänne. Kerran yks nainen soitti mulle, et tuleeko sen kämpille panolle. Mä päätin, että tuun, mut en mä mennytkään, koska Prisma Parkin daamit on paljon parempaa nähtävää. Paikalla 20 silti Prismalla säädetään. Emme naisten kanssa mitään häärätään.